isosta kaupungista. Ja tänne Tampereelle tuli pari vuotta sitten pelaamaan salibändiä ja opiskelemaan sairaanhoitajaksi. Joo, Anderssonin Niko ja Tampereelta kotosi. Ja ei ole nyt parempaa täydennystä miksi, mutta täällä ollaan aina oltu ja todennäköisesti pitkään tullaan vielä oleenkin. Treenattu omaa pelitapaa ja käyty viisikoista ja asioita läpi. Emeli kyllä vähän vei sanoja suusta, mutta meillä oli pikkujoulut tossa, se varmaan tuli ihan hyvää väliin. Ja noi pelit menny ihan odotetunlaisesti, niin ehkä tässä sitten kaikki pystyy vähän rentoutumaan ja miettimään muita asioita, niin luulen, että hyvä tulee seuraavassa pelissä. Ihan pääkopan juttuja. Vähän niinku tahtokysymys, että halutaan niitä pelejä voittaa. Jokaisen pitäisi ymmärtää, että meillä ei ole enää sillä että ei oo tällä kaudella ollutkaan ketään tiettyä yksittäistä henkilöä tai ketjua, kuka niitä pelejä ratkaisee. Se on kaikki, ketä tuo kentällä on. Kaikkien pitää päästä periaatteessa siitä pelosta pois, että kuka sen tekee sen ratkaisun ja muuta. Kaikkien tarvii alkaa ottaa vastuuta. Samuli Saloma, tuosta ei sitä varmaan. Niinkin. Mokesia on ollut aika hyvä. Emeli on kyllä tosi vahva välillä. Toi mentaalipuolitus vaan pettää, mutta onneksi meillä on tämmösiä tosi vahvoja pelaajia myös rinnalla. Pystytään auttamaan Emeliä niillä vaikeilla hetkillä. Niko on tosi... Niso on tosi tekninen kaveri ja toi... Silloin ehkä vähän kans tuo pääkopassa ehkä enemmän semmosia ongelmia. Tänä viikonloppuun kannattaa tulla katsomaan meidän peliä, että toi numero 11, Hietasen Aki on luvannut tehdä jonkun ylilyönnin. Mä en ihan tarkkaan tiedä vielä, mitä se tarkoittaa, mutta toi aika showta on luvassa, sanotaan näin.